Morjes kaikille. Katselle tällä hetkellä Billiard Lovers Finland. Ja tänään meillä on pelaaja esittelyssä Joonas Ohtonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja Joonaksellahan on poolbillardissa 8 SM-mitalia. Suomen kovin kaveri, tekee trickshotteja. Jopa vähän telkkarissakin niitä lyönyt joskus. Ja niin haluatko sä vähän avaa sitä trickshot-meininkiä pikkasen meille? No joo, siis aina pikkupojasta asti tykännyt toki videolta ja näin katsoa, kun temppulyöntejä tehdään. Ja sitten kun piti pienistä puroista kasata leipä joskus, niin sitä rupesin itsekin opettelemaan niitä, että tosi paljon tuli eri firmoille ja porukoille tehtyä niin temppulyöntinäytöksiä ja sillä sai sitten voita leivän päälle ja mukavaa puuhaa. Joo, se on aika hieno ja varmasti vaatinut paljon aikaa, että niitä on oppinut. Joo. Että onko sä miten pitkään pelannut ja miten sä aloitit pelaamisen? Hetkinen, olisin ollut 12 vanha, niin tuossa oli semmoinen kuin vapaa-aikakeskus, semmoinen aines niin kuin nuorisotalo Jyväskylässä ja siellä ensimmäiset kosketukset, mutta sitten niin kuin totaalinen omistautuminen alkoi sitten, olisiko 14 vanha ja pelattiin kaveriporukalla turnaus pilerisalilla. Ja sitten satuin voittaa sen turnauksen ja siitähän tuli aika hyvät fiilarit, kun voitti tuommoisen pilisturnauksen, niin sillä tiedä ollaan. Nyt on pakko poiketa vähän niin kuin käsikirjoituksesta, koska tämä nuorisotalon homma. Säkin oot aloittanut nuorisotalolla pelaamisen. Joo. Kasper Matikainen on aloittanut nuorisotalolla pelaamisen. Minäkin olen aloittanut nuorisotalolla pelaamisen. Eli nämä nuorisotalot on todella tärkeä osa. Jotkut päättäjistä katselee näitä, niin lisätkää niitä toimintoja, älkää vähentäkö. Ja sun kanssa on erittäin mielenkiintoinen keskustelu tänään, koska vähän pohjustit mua asioista, mistä sä haluaisit puhua. Ja mistä me tänään puhutaan on semmoinen kuin Chinese pool. Kyllä. Ja niin mun pitää hieman luntata tästä tällainen nimi kuin Joy Scandinavia. Joo, eli toi Chinese pooli tulee kovasti snookeri ja ns. Amerikkalaisen poolin, poolbiljardin rinnalle. Ja niillä on kovaa intohimo siellä ja siinä jopa pelaajat pääsee vähän paremmille tienesteillekin. Ja haluttaisiin tämmöinen tuoda myöskin tänne Skandinavian Pohjolaan. Minkä verran tällaisella, tai miten se eroaa siis normaali poolbiljardista? Eli se on tavallaan niin kuin miniatyyri snookerpöytä, eli pussien leikkaus on samanlainen kuin snookerissa, mutta se on kuitenkin normaali kilpa bilispöydän kokoinen. Eli hieman tiukempi pöytä. Kyllä, vähän taktisempi pelimuoto kuin sitten normaali ns. Peruskasipallo. Eli safety-peli korostuu. Kyllä, kyllä. Ja minkä verran tällaisessa lajissa on harrastajia tällä hetkellä? 80 miljoonaa. Siis 80 miljoonaa? Jep. Eli sehän on ihan siis huikea. Kyllä. Ja miten sä päädyt tällaisen niin kuin mukaan tai mistä sä tiedät tämän? Mä tiedän, puhutaan siitä lisää kohta. Sä oot paljon ollut Aasiassa mainostamassa Taumia, minkä osakkaana sä olet myös. Kyllä. Ja haluatko sä vähän avata sitä? No se alkoi se laji kasvaa ja sitten ne oli niin hienosti järjestettyjä turnauksia, että Laaksosen Kimi, oma lempipelaaja Suomesta minun mielestäni, paras poolinpelaaja, mitä tällä hetkellä löytyy Suomen maankamaralta, niin hänen kanssa sitten alettiin kiertää Aasian touria kyseisessä lajissa, koska siellä oli kaikki viimeisen päälle järkättyä ja pelaajatkin tunti itsensä tärkeäksi ja ihan hyvät palkinnot ja näin. Ja sitten se alkoi laajenemaan, että nyt ne viime vuonna, olisiko vuosi sitten ehkä ne aloitti Euroopassa myöskin järjestää osakilpailuja. Ja okay. Pöytiä hirveästi vielä on niin kuin Euroopan huudeilla, mutta vahvasti näyttää siltä, että tulee kyllä ottamaan jalansijaa kovastikin. Niin onko tämä minkä kokoinen puulaakin tämä Joy Scandinavia -organisaatio? No äärimmäisen järeä organisaatio, että heillä on muun muassa 6000 pillerisalia noin niin kuin organisaation alla. Että on kyllä. Ja heillä oli, messuilla käytiin
pari vuotta sitten Imosen Mikan kanssa ja sitten kävin siellä semmoisessa, mitä noin on, aina kokouksia käytiin niin kuin kuuntelemassa, niin heillä on kova into niin kuin viedä biljardi olympialaisiin kiinalaisilla, että siellä on kyllä upea tuommoinen arvostus lajia kohtaan. Eli onko tämä 6000 salia niin nimenomaan tätä Chinese pool? Kyllä, sitten on vielä snookerharrastajat siihen erikseen, samanlainen harrastajamäärä on vielä snookerissa. Että... No, tämä on aika tämmöinen asia, mistä Suomessa hyvin vähän tiedetään tai puhutaan. Ja sä tosiaan olit Aasiassa aika kauan mainostamassa Taomia ja luomassa suhteita, kyllä, mikä on todella tärkeä. Ja miten sä koet, että Suomeen voisi tulla tämmöinen laji? No, kyllä mä näkisin, että se on niin kuin, jos ajattelee, että no totta kai palkintorahat on äärimmäisen tärkeät, pelaajat pystyy tekemään elantoa ja näin. Normaali biljardissa ei ole ehkä niin kuin ammattilaisena, niin siinä on aika vaikea tehdä sitten elantoa ja näin, niin Kiinasta kyllä löytyy paukkuja sitten, että se tulee myöskin sen takia ottaa tosi paljon jalansijaa verrattuna tähän normaali bilis-touhuun. Niin. Pystytkö sanoa jonkunnäköisiä palkintosummia? Mä aika usein ehkä haluan vähän tivata näitä raha-asioita, mutta se on ihan sen takia, koska jos haluat ammattilaiseksi, kyllä, niin sinne on ehkä turha lähteä, jos sieltä ei voi tienata leipää. No, otetaan nyt vaikka semmoinen esimerkki, että ysipallon maailmanmestaruudessa voitat, niin sä saat siitä ehkä semmoisen $40,000, niin nyt on tämä Chinese Pool, siellä on nyt ensi joulukuussa se Grand Final, niin siellä on $310,000 voittajalle. Se on aika moninkertainen sitten. Ja sitten kyllä, ne on huippuunsa järjestettyjä tapahtumia, että ne kyllä osaa sen homman. Se on niin valtava kokoinen maa, Kiina kuitenkin, ja se on kyllä paljon rahaa taustalla. Kyllä. Hyvä täydentämään. Varmasti normaali puuliakin tullaan pelaamaan, mutta... Kyllä, ja heidän niin tunnetuin urheilija on biljardin pelaaja Ding Junhui tällä hetkellä, että sekin nostaa kyllä meidän lajin osakkeita siellä, että maan paras urheilija on meidän lajin parista. Niin. Tässäkin on semmoinen asia, mitä ei ehkä kovin moni tiedä, eli Kiinan arvostetuin urheilija, sanoit äsken, joo, Ding Junhui, niin Tam suunnittelee Ding Junhuin kiksin. Kyllä, eli me valmistetaan hänelle se liitu. Hän on pelannut meidän Taomin liidulla jo vuosia niin kuin aiemmin, ja sitten hän halusi, että hänen spekseillä tehtäisiin liitu, ja pystyttiin semmoinen toteuttaa, ja siellä lukee pohjassa Made in Finland. Aika kova mainos Suomelle, Kiinan kokoinen maa, ja jos äsken ynnäsin oikein, niin noin 160 miljoonaa pelaajaa snookerissa ja Chinese poolissa, ja Made in Finland. Joo, ja hän itse halusi vielä, että... Ihan mahtavaa. Suomella on kova arvostus kyllä niin kuin siellä suunnilla, niin oli meillekin hienoa, että hän itse sanoi, että pohjassa pitää lukea, että Made in Finland. Aivan todella upea. Pitää ihan sanoa, että onneksi olkoon tuollaisesta saavutuksesta. Ei varmasti moni suomalainen yritys ole tällaiseen edes pystynyt. Joo, ja siis tuo on aika hieno silleen, että me ollaan niin kuin monta vuotta, mitä moni ei ole edes tiennyt, niin ollaan niin kuin tuettu Kiinan junioriin biljardia kovastikin, että ihan... Avaa vähän sitä. Tämä on uutta tietoa tämäkin varmaan. Joo, sieltä tuli yhteydenotto, että teillä on ihan hyvä tuote ja onnistusko lähteä tukemaan, että lähetettiin kaikille niille, kun tulee aika erilaista oloista siellä juniorit ja pitkiä välimatkoja näin, että pystyttäisiin sitten välineet sinne tukena lähettää, niin ollaan useana vuonna nyt sitten tuettu sitä. Ja sieltähän on rupeaa niitä samoja kavereita, ketkä on ollut pikkupoikia niissä ekoissa valokuvissa, niin niitä rupeaa näkymään tuolla ihan televisiossakin. Että. Joo, sehän on snookerissa maailman huiput. Kiinasta aika hienosti on kyllä, menestynyt kyllä, jo kyllä, nyt. Että... Kyllä. Joo, onpa huikea juttu kyllä. Vetin vähän sanattomaksi jopa, kun rupesin miettimään, että kuinka iso asia se on, että Harva edes ymmärtää, kuinka iso juttu se on. Joo. Suomessa on 5,5 miljoonaa ihmistä, 160 miljoonaa pelaajaa. Se vähän pysäyttää jopa. Niin kuin. Ja siis varmasti on pelaajia vielä enemmänkin. Kyllä, mutta noin niin kuin mitä he niin kuin yleensä sanoo, että rekisteröityä. Että... Niin rekisteröityjä niin. Pelaajia on se määrä. Niin. Okei.
No, Suomessa... Kaikkihan nyt on elämässä joskus kokeillut biljardia, niin, mutta niin kuin aktiiveja pelaajia. Niin. Se on todella, todella iso määrä. Tämmöinen henkilö kuin Gareth Potts, niin hän pelaa englantilaista kasipalloa. Pelasi. Ja tämäkin laji on Suomessa aika tuntematon. Kyllä, eli brittipuuli niin sanotusti. Haluatko sä ihan lyhyesti esitellä tämän pelin, miten sitä pelataan? Ja myöskin tästä Gareth Pottsista, että kuka hän on? Joo, okei, eli brittipuuli. Siinä on niin kuin punaiset keltaiset, monet on lomamatkoilla nähnyt jossain niitä, että on punaiset ja keltaiset pallot. Eli se on niin kuin käytännössä kasipalloa, mutta pelataan pienellä pöydällä. Eli olisiko about metrin verran pienempi pöytä kuin kilpa ysipallopöytä. Ja sitten pussit on vähän pienemmät ja myöskin se snooker-muotoinen pussien profiili. Mutta pääosin niin kuin Ranskassa, Etelä-Afrikassa, Englannissa pelattava laji. Mutta sitten Gareth Potts päätti, että hän lähtee katsoa, kun Chinese Pooli tuli kuvioihin, että hänpäs toi peli voisi hänelle sopia ja lähti katsoa sen kortin. Ja nyt on maailman kovin kaveri ehkä pelaamaan kyseistä lajia. Eli hän oli ammattilainen tässä English Eight Ballissa. Kyllä. Ja siitä lähti kehittämään sitten ja pelaamaan tätä lajia. Ollut niin sanotusti lähettiläs lajille sitten niin kuin länsimaihin. Ja sä oot hänen kanssa tehnyt jonkunnäköistä yhteistyötä. Kyllä, tehdään yhteistyötä ja hän pelaa myöskin meidän välineillä liidulla ja käyttää myöskin nahkaa, eli tippi on meidän. Onko Fusion vai se musta? Hän pelaa sillä mustalla ihan peruslaminaattina softilla. Okei. Ja aikaisemmin sivusinkin tuossa juteltiin tästä Chinese Poolin tulosta Suomeen, niin teillä on vissiin maahan tuontioikeudet tälle lajille jo nyt. Joo, meinattiin, että lähdetään tuomaan niitä pöytiä kanssa tänne, että jos kerran ruvetaan järjestää kilpailukin täällä, niin sitten aletaan myöskin niitä pöytiä tuomaan, että tarkoitus olisi hallita Skandinaavian markkinoita yhteistyössä The Billiardi-asennus ja Taom lähtisi tuomaan maahan pöytiä ja Euroopan tuori osa kilpailusta tarkoitus tuoda Jyväskylään ensi syksynä, jos luo ja suo ja korona. Aivan. Onko tässä tämä kattojärjestö mukana tämän tuomisessa Suomeen? Kyllä, erittäin vahvasti. Että... Eli sieltä ehkä vähän tulee rahoitusta myös, kyllä, että saadaan laji eteenpäin. Kyllä. Tämä on tosi mielenkiintoinen. Eikö se ole? On. Erittäin. Jatketaan. Sitten seuraavaksi otetaan hieman Asian Pool Tour, Aasian Pool Tourneeta. Sä oot pelannut sitä jonkun verran tai käynyt siellä aika paljon paikan päällä, niin kerro meille hieman siitä. Tosi mielenkiintoista kuulla. No joo, eli samainen kattojärjestö Joy Billiards alkoi sitten järjestää muissakin Aasian maissa tätä Chinese Poolin kilpailuja. Laaksosen Kimin kanssa kierrettiin eri maissa ympäri Aasiaa niitä turnauksia. Ja jokainen kisa viimeisen päälle järjestetty ja aivan niin kuin upeita, että hieno, aivan niin kuin eri maata kuin monesti biljardikilpailuihin on tottunut. Että. Se on hienoa, että se otetaan jossain maassa ja joissakin paikoissa vakavasti ja noterataan urheilulajina, eikä vaan silleen, että mä oon kaikkien näiden lyhyen haastattelun urani aikana koittanut korostaa sitä, että biljardi voi olla ammatti, se voi olla oikea urheilu. Kyllä. Se voi myös olla baaripelaamista, mutta halutessasi sä voit tehdä sitä ammatin, jossa näet vaivaa ja työtä. Kyllä. Mä jotenkin niin kuin haluan rinnastaa tähän myös ton Taomin. Sillä on aivan siis uniikki tarina. Paljon duunia, luottoa, kokeilua ja halua ja intohimoa. Ja se teistä kaikista huokuu. Ja haluatte tehdä hyvää niin kuin biliksen pari. Ja se on todellakin iso hatunosto teille. Miten hieman tarinoita sieltä Aasian puolelta? Kerro vähän jotakin tarinaa. No voi, vaikka niistä kilpailuista, että niinku areenat ja tommoset on niinku vimosen päälle siellä järjestetty, että onhan on nyt niinku Euroopassakin jo menty siihen, että ei ole enää ns. Biljardisaleilla ei ole enää niinku turnauksia, mitä tuossa 15 vuotta sitten, niin kaikki esimerkiksi Eurotourin osakilpailut oli saleilla, nyt ne on niinku areenoilla, hotelleissa ja
ostoskeskuksissa ja tälleen, niin siellä se kyllä osataan hoitaa. Niistä on tehty niin tapahtumia. Kyllä, kyllä. Missä paikoissa tätä Chinese kulttuuria pelataan Aasiassa? Siellä on Mongolia, sitten on Malesia, Kiina, Taimaa. Nyt on vissiin tulossa pari uuttakin maata, mutta ihan kyllä ne meinaa sen, että se, sitä pelataan kyllä kohta eli joka paikassa. Eli sitä jyrätään sitten eteenpäin. Kyllä, totta kai. Että. Onko tarkoitus itse lähteä pelaamaan sinne? Kyllä, se olisi tarkoitus, että kyllä me herra Laaksosen kanssa ollaan näin suunniteltu, että sinne lähdetään heti, kun vaan taas saa matkustella. Ja... Eli te olette vähän niin kuin etulinjassa tässä suomalaisista. No joo. Ja se on hieno, kun se on niin paljon vaikeampi pelimuoto ja näin, niin se on todella haastava ja tykkää itse haasteista, niin se on kyllä. Joo. Jotenkin näen sen sulle ja myös Kimille niin kuin oikein niin kuin sopivana lajina. Vaatii tarkkuutta. Kyllä. Ja... Vähän niin kuin hybridipelimuoto silleen, että siinä tarvii vähän niin kuin snookerin hyvät pre-shot rutiinit ja sitten kuitenkin poolin taas peliälyä ja näkemystä. Ja te olette molemmat hyviä pelaa snookeria. Säkin olet tehnyt 100 pisteen sarjoja, myöskin Kimi. Joo. Niin jään innolla kyllä odottamaan noita pelejä, että pääsee striimistä seuraamaan. Kyllä. Ja tai ehkä jopa paikan päälle. Toivottavasti niin kuin Suomessakin syttyy justiinsa klubit ja salit, että ei yksikin pöytä per sali ja kaupungin parhaille pelaajille mahdollisuus tutustua tuohon lajiin. Ja sitten kun sitä alat harjoittelemaan, sitten pääset tuonne taistelemaan semmoista palkintopotteista, mitä et ole ikinä voinut kuvitella, että niin kuin pool billiardissa voi olla. Niin. Kyllä, ehdottomasti varmasti salit ottaa sen ihan mielellään vastaan, koska billiardin yhteisö mun mielestä on suurin osa ainakin yhteen niin kuin hitsattua ja kuuluvaa. Kyllä. Toki ihmiset joskus riitelee, mutta so what? Ja eihän niin kuin huonoa billiardimuotohan ei ole, että kaikki billiardilajit, niin se kehittää sua jollain tavalla, vaikka sun päälaji olisi joku toinen. Kyllä. Niin kyllä se aina kehittää, että ihan sama mitä pilistä sä läiskit, niin kyllä se kehittää. Näin jo. Mulla on syöpynyt mieleen, Tuomas Komi sanoi aika hienosti biljardista, että biljardipöytä on yksi maailman tasa-arvoisimmista paikoista. Kyllä, se on täysin totta. Olen itse miettinyt ihan samaa monta kertaa. Että... Se on vähän kuin avantoon, kuule mennään, niin siinä ei paljon tittelit. Se on just näin. Aina sen jälkeen. Ei kansallisuus, ei uskonto, eikä. Se on huikea laji siinä mielessä. Joo. Oli kyllä hienoja juttuja ja hyviä uutisia siis koko Suomen biljardiskenelle ja Eurooppaan myös. Kiitos niistä. Ja enpä tiennyt, kun eilen Rukalta ajettiin Kuusamosta tänne, että tällaisia uutisia tulisi kaikille. Joten ihan mielettömän siistiä. Kyllä, ja sitten niin kuin myöskin täytyy hatuun nostaa, niin kuin biljardikulttuuri Suomessa on ehkä muuttunut nyt, että enemmän puhalletaan yhteen hiileen ja näin, niin täytyy Marko Muukka, nykyinen puulilajipäällikkö, niin oli myöskin tuossa isona apuna, kun ruvettiin niin tätä puuhastelemaan, että Suomeen saataisiin tämmöistä Chinese pool-hommaa käyntiin, niin kyllä siitä vaan, kun ammattimiehet puhaltaa yhteen hiileen, niin kyllä sitä yleensä hyvää jälkeä tulee silloin. Kyllä, ja se on tärkeää, että nimenomaan puuhataan niin kuin yhdessä, eikä käydä kinastelemaan turhista asioista, vaan joustetaan. Kyllä. Annetaan vähän siimaa kyllä. Ja koitetaan niin kuin pelata kyllä, yhdessä, kyllä. Niin silloin tulee hyvä. Pikkasen puhutaan tuosta, ei jaksaisi kyllä puhua, mutta otetaan nyt kun eletään tätä aikaa, pandemiaa ja vähän niin kuin analyysiä siitä, että miten sä näet tämän niin kuin poolin kannalta tai biljardin kannalta. No siinä on vähän niin kuin kaksiteräinen miekka, että niin kuin meillähän niin kuin yrityksenä kova isku, totta kai kun lyö. Kaikki maailman biljardisalit yhtä aikaa kiinni, niin siinä ei paljon liituakaan silloin noin kepiin nokkaa hierota, että totta kai kova isku, mutta sitten taas se, että myöskin ne pelaajat nyt, niin ne oppii ehkä tietää, miten paljon ne rakastaa peliä, niin sitten se boomihan on ihan varma, kun toi synkkä aika, niin sitten itsekin jopa niin kuin on huomannut, että mä en tykkää tästä pelistä, niin kuin, kun välillä kun on kilpapelaaja, niin ei ota niin itsestäänselvyytenä kaikkia kisoja. Niin, justiin. Kyllä. Joo, varmasti tulee paljon osanottajia kilpailuihin, kunhan tästä nyt päästään toivon mukaan äkkiä ohi.
sulla on myös henkilökohtaisia sponsoreita. Joo. Olen niin kuin ikuisesti kiitollinen, että silloin kun aloin NS-ammattipelejä pelaamaan, niin sitten oli paikallinen yritys, semmoinen kuin Suomen ilmastointisavun poisto, niin niitä jossittelijoita on nähty. Säkin olet varmaan olet kilpaa pelannut, että joku lupaa maat ja taivaat ja sitten sitä ei ikinä toteudukaan. Ja oli semmoinen kaveri, joka sitten sanoi, että soita hänelle maanantaina. Viikonloppuna tavattiin, että soita maanantaina. Ja tänään on varmaan niin, kuin, niin varmaan. No ei muuta kuin siitä sitten ja homma käynti ja pääsin kertaa sitten maailmaa ja pelaamaan. Ja sitten nykyään on samanlainen yhteistyökumppani tänä päivänä kuin Keski-Suomen tierakenne, joka on mahdollistanut myöskin, että saan vielä pelata kilpaa, mikä on etuoikeus, että saa pelata kilpaa. Niin kyllä. Se on kuitenkin arvokasta, että osallistumismaksut ja tuommoiset, niin ne on aika kalliita. Ja lennot tietenkin ja hotellit, niin saa niihin niin kuin jeesiä. Minkä verran tuommoinen niin kuin vuosi maksaa ammattipelaajalle, jos haluaa kiertää, en tiedä, X määrä kilpailuita? Minkä verran sä oot kiertänyt vuoden aikana? No täyskausi mä voisin sanoa, että se maksaa semmoiseen 50 000, niin kuin jos pelaa niin kuin täysammattilaisena ja lennät joka viikko ympäri eri montereita, niin semmoinen se varmaan on se aika lähellä totuutta. Onko jotain puolitietä sillä tavalla? Mä ajattelen vaan, haluan sen takia tästä puhua, että jos joku ajattelee, että haluaisi lähteä tukemaan jotakin, 50 000 se on iso raha, mutta onko jotain sellaista puolitietä, millä pääsee johonkin turnauksiin ja miten niihin pääsee niihin turnauksiin esimerkiksi? Suuri osa on niin kuin avoimia turnauksia, eli jos haluat lähteä jotain tukemaan, niin esimerkiksi Eurotour, ysipallo, niin osaa kilpailu, niin se on semmoinen 1 000 euroa ehkä per kisa. Se on vähän vajaa viikon reissu ja olisikohan niitä 7 osakilpailua vuodessaan. Sillä pääsee jo pitkälle, kun yhteenkin tuommoiseen reissuun laittaa jonkun juniorin tavalla vanhempikin, jos näkee, että jollain on intohimoa ja ehkä mahdollisuutta pärjätä siellä, niin semmoinen se suurin piirtein on tuommoinen 1 kisan hinta. Joo. Entä miten, tämä saattaa olla arka aihe, mutta miten se menee sitten ammattipelaajat ja sponsorit, niin onko siinä joku tämmöinen sovittu juttu, jos tulee menestystä, niin sitten molemmat vähän menestyy, vai onko se vilpittömästi? No se on, sehän riippuu ihan että pelaajakohtaisesti, että kyllä. Ehkä Euroopassa ei niinkään ole, mutta sitten Amerikassa tuo aika tunnettuakin, että sitten se sponsori, että se on vähän niin kuin ravihevonen sitten. Että aivan. No niin, ja sitten seuraa, mitä löytyy bagista osio. Siinä on Joonaksen työvälineistöt, niin mitä sulla löytyy siellä? No joo, täällä on jos jonkinlaista kapulaa, eli pelikeppinä mulla on tää Chinese Pool keppi, eli Garrett Potsin oma keppimerkki Pots Qs, erittäin hyvä. On snookeria pelannut aikaisemmin, snookerikeppihan on ohuempi kuin normaali poolikeppi, niin tää on vähän niinku välimalli siitä, eli niin sanottu hybridi, niin tämmöisellä sitä tulee tahkottua sitten päivät pääksytystä. Elikkä toi on niinku, toi oli mullekin uusi, mä en ole koskaan nähnyt tuollaista keppiä, siis Chinese Pool keppiä. Joo. Tää on vähän niinku snookerikepin näköinen, mutta 11,5 milliä on tää paksuus tässä, että snookerikepit on yleensä siinä 9 hujakoilla, 10 hujakoilla millikoossa. Ja Taomi Fusionin tippi on kiinni, että siitä on tykännyt kyllä. Että kaikkea sitä oppii. Tuosta ei ihan keskeltä mene kahteen osaan, mutta tuosta 2/3 osaa ja sit siihen löytyy tuosta jatkopala löytyy vielä sitten, jos tarvii kurotella, niin pystyy pidemmäksi saa kepukkaa. Ja kyllä. Käytetäänkö siinä yleisesti restiä? Joo. Joo, kyllä. Sitten löytyy Potsin, Garrett Potsin myöskin tää aloituskeppi. Ja tässä on aika erikoinen tää grippi, eli normaalistihan se on niinku nahkaa taikka sitten narugrippi, niin tässä on tämmönen mikähän kumiseos tai mikähän tää on, saa aika hyvän pitävän otteen kun aloittaa, niin tämmönen ja Taomin breikkitippi löytyy käreestä tästä näin ja sitten vähän tähän amerikkalaiseen biljardiin normaali pooli, niin löytyy sitten Hau, kiinalainen merkki on myöskin yksi meikäläisen sponsoreista, niin löytyy sitten Fusionin tipillä tämmönenkin
väline ja sitten on kuitenkin tämä hyppykeppi, eli tuolta menee vielä perästä, saa vielä lyhyemmäksi jos haluaa. Tällä lyön sitten hyppylyönnit ja myöskin Taomin tuo breikkitippi on tässä kiinni, että sehän toimii niin kuin myöskin hyppykeppiin kuin niin kuin aloituskeppiinkin. Hienosti menee sävy-sävyyn vielä. Joo, eli tässä on tämä niinku karboni, eli ei ole puuta tämä safti, eli kärkiosa. Nykyaikaan. Itse on puumiehiä kyllä vielä, ainakin tänä päivänä pääosia. Mitäs, mä keskeytän sen verran, minkä takia puu? No mä oon semmonen vähän niinku tatsipelaaja, niin mä saan enemmän fiilistä, kun keppi on puuta. Et en ole vielä en ole tohon karboniin niin tottunut, että ehkä jonain päivänä sitten, mutta puussa on jotenkin, että siinä on enemmän fiilistä. Joo. Sitten löytyy tosta varatippejä, eli jos käy jotakin, että lähtee nahka irti tai muuta, niin aina pitää olla pari varatippiä mukana. Ja sitten on toi bilishanska, mikä on varsinkin tuolla Aasian kuumissa maissa, kun on vähän kosteita ja hikistä, niin muistaa keppi paremmin, niin ei tarvii sitten peliä kautta hermoja menettää sitten, että jos ei keppi luista. Ja Taomin toi vihreä pyro on tässä, mitä on nyt viime aikoina käyttänyt, niin löytyy liituna. Ja siinähän sitä on arsenaalia. Kyllä. Kiitos keppi esittelystä. Ja nyt on pakko mennä vähän tähän trickshot-maailmaan. Onko siitä jotain hyötyä normaalissa pelissä? Kyllä, niitä tulee semmosia pakkopaikkoja, että pitää jänis kaivaa hatusta, niin on niitä hyvää pari jänistä siellä aina olla. Voin kohta näyttää pari semmoista tilannetta, jossa saattaa sormi mennä amatööripelaajalla suuhun, niin no niin, ehkä ratkaisemaan. Tästähän sitten me otetaan kuule koppi ja lähdetään katsomaan. Lähdetään katsomaan. No niin. Alright, eli tämmöinen tilanne joskus jää pilaripöydällä ratkaisevissa paikoissa. Ja tähän näyttää siltä tämä tilanne, että toi ysi ei ole mahdollinen oikein minnekään menemään tästä pussiin. Mutta moni ei ainakaan nuorista pelaajista tiedä, että nämä antaa periksi nämä vallit, niin sen pystyy lyömään tuosta läpi, eli se antaa periksi. Se lyö sen verran lujaa toi pallo tuosta, niin toi pussin reuna antaa periksi, kun se juntataan lujalla keskipallon, se menee läpi tuosta. Vähän niin kuin noin. No niin, sitten ollaan taas tultu uuden ongelma eteen, eli nyt on jäänyt tämmöinen tilanne, eli tämä kivi on jäänyt tänne niin sanotusti piikin taakse. Eli ei pysty suoraan lyömään tuota kasia ja pitäisi pöytä tyhjentää kaksi palloa jäljellä, että oikein vallien kauttakaan pääse mihinkään. Niin sitten on tämmöinen lyönti on niinku aika käytännöllinen, että sen pystyy taas hyödyntämään tätä piikkiä, mikä on tuossa pussissa ja lyhyään tuo kasi tuosta. Niinku. No niin, eli sitten olisi jäänyt vaikka tämmöinen tilanne. Aika harvinaista, että käy näin, mutta aina kuitenkin joskus käy. Ja ysipalloa pelataan, pitää osua pienimpään numeroa ensimmäisenä. Ja tuolla on kakkonen, näyttäisi olevan tuolla aika pahasti ansassa tuolla noin, niin pystyy lyömään myöskin tämmöisen. Eli lyö alakierre suoraan päin numeroa 1 ja koitetaan saada toi 9. On voitettu. Tämmösiä muutamia pikkuknoppeja nuorille tulevaisuuden pelaajille. Kiitoksia näistä. No niin, katsotaan sitten lopuksi vielä, että miten Joonas menee lyöntiasentoon. Ja go ahead. Alright, eli minun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että lyönti linjataan hyvin. Eli sä tuut tätä lyönnin takaa ja sitten itse käytän semmoista, että mä lukitsen ton kohteen ensimmäisenä. Et sitten vasta kun mä tiedän, että se on lukittuna, katse. Sitten rauhallinen taakse veto. Paikallaan oleminen on aika tärkeää. Eli et heilu siinä lyönnissä, että koet mahdollisimman vähän mitään liikettä lyöntisuorituksen aikana. Kyllä. Pysy paikallaan. Palataanpa pikkasen sieltä Aasiasta ja maailmalta tänne kotosuomeen Jyväskylään. Ja millaisia perinteitä on Jyväskylässä? Mä oon sen verran, tai en ehkä huono tutustumaan ihmisiin, mutta mä en tunne Jyväskylästä hirveästi pelaajia. Ja ehkä mä pelaan jotain väärää lajia, että mä en ole oppinut tuntemaan, mutta kerro hieman.
Joo, Jyväskylähän oli niin kuin alun perin Kaisa Biljardin kaupunki, että työväenyhdistys, mikä täällä oli, että siellä oli semmoiset legendat esimerkkinä kuin Ahti Kärkkäinen ja Jorma Palander, jotka oli ihan kansallisella tasolla menestyviä Kaisa-pelaajia. Ja sitten kun snookerbuumi sitten iski silloin joskus, oliko se 90-luvun alkupuolella, ja Jyväskylään tuli varmaan parikymmentäkin snookerpöytää, saattoi olla yhtä aikaa silloin. Ja silloin oli taas sitten tuli Mika Hummelin ja just Rautiasen Marko, minkä tunnet hyvin, ja Oikarisen Esa, ja se oli siitä seuraava polvi. Ja sitten tullaan myös siinä kolmannessa aallossa niin sanotusti, että sitten tuli poolbiljari myöskin kuvioihin. Ja... Kyllä. Mutta äärimmäisen aktiivinen biljarikaupunki on ollut vuosikymmeniä. Että... Joo, City Biljardissa Rautiasen Marko tapasi joskus 17-18 kesäisenä. Joo, siellä oli itsekin, mikä oli työelämään tutustuminen, niin olin biljarisalilla 7-luokalla, no niin. Ja siitä se lähti City Biljardissa. Eli sä oot heti joutunut niin kuin huonoon sakkiin, tai hyvään sakkiin, mutta... Itsekin ollut biljardisalilla töissä ja baarissa. Noita lampujen päällisiä piti silloin puhistaa ja sitten loppupäivän sai pelata, kun oli putsattu. Joo, kuulostaa jotenkin tutulle. Joo. Mitäs mainitsit muuten sun isänsi Erkusta? Joo. Oli aika yllättävä uutinen. Joo, vasta aikuisella iällä sain tietää, että löytyy niinku ihan huipputason pelaaja ihan omasta suvustakin. Että isä vaan sanoi, että niin, että onhan se mun serkukin Suomen mestari Kaisa Biljardissa. Ei mulla ollut hajuakaan, ja vaikka oli itsekin jo niinku Kaisa Biljardia kilpailu lajin parissa. Niin ei ole tehnyt aloitus. Mutta hän oli lopettanut silloin, kun mä aloitin, niin hän oli lopettanut pelaamiseen, niin ei ollut silleen ikinä tullut puheeksi eikä mitään. Että... Niin. Suomen mestaruus suvussa, niitähän nyt näköjään sitten sattuu olla ihan... Mutta ei ole vielä ikinä pelattu vastakkain, mutta monena vuonna ollaan puhuttu, että pelataan, mutta ei ole vielä tapahtunut. Että kalalla käydään joka kesä kyllä. No niin, sitten pitää mennä Kaisapöydän ääriin. Tiedän vaikka pari SM-kilpailu lähettäisiin. Sehän olisikin aika kova. No. Kyllä. Vuorisen Matille terveisiä. No niin, Matti Keppi käteen. Mitä näyttää Jyväskylän tulevaisuus? Okei, tämä pandemia nyt tässä totta kai nyt... on huono asia, mutta miltä näyttää tulevaisuus? Aika paljon toi toivoa, toi Chinese Pool. Joo, ja siis Jyväskylässä on aina ollut niin kuin tosi aktiivista biljarditoimintaa, että täällä on niin kuin kilpailija, pääsee monta kertaa viikossa, jos haluaa, ja huippuolosuhteet, että kyllä mä näen sen äärimmäisen valoisana. Tietenkin jotenkin, kun junioritoimintaa saisi niin kuin kehitettyä tänne, niin se olisi niin kuin ehkä mikä tältä vielä uupuu, että kyllä. Ei ole semmoista niin kuin kulttuuria ollut vielä, semmoista junioritoimintakulttuuria. Ehkä voisin itsekin siihen jotenkin avustaa, mutta niin kuin semmoinen on, mikä on ainut miinus, mikä vähän harmittaa itse, että junioritoiminta on ehkä vähän liian vähäistä tässä kaupungissa. Joo. Kuitenkin snookerissakin tässä kaupungissa on useampi todella kova pelaaja. Joo, löytyy ihan Suomen. Ketäs täällä löytyy? Täältähän löytyy Esa Oikarinen, Patrik Tiihonen, no legendaarinen Mika Hummelin ja Marko Rautianen myöskin, joka Kaisan maailmanmestarinen, on myöskin todella kova snookerin pelaaja. Ja löytyy Pessi Lyyraa, ihan Suomen kärkitasolla. Itse asiassa aika todella paljon löytyy. Siis. Kyllä, ja täällä niin kuin viikkokisatkin laji kuin laji, niin on kyllä niin kuin todella laaja taso. Että... Siinä on hyvä vinkki junioreille tai jo kokeneille pelaajille, että tällaista kartia löytyy pelaajia, niin kannattaa todellakin tulla viikkokisoihin, koska mitä parempaa pelaajaa vastaan pelaat, sitä enemmän sä kehityt ja nopeammin. Ja myöskin intoa tulee lisää, kun oppii lisää. Kyllä. Ja pitää uskaltaa kysyä. Että monella on se, että kehtaako kysyä, niin kyllä biljardiporukka on sen verran lepposaa väkeä, että kehtaa ihasta tähän, että miten sitä kannattaisi tehdä, niin sillä pääsee jo nopeasti eteenpäin. Toi on nimittäin hyvä muistaa. Se on ihan sama, mikä maailmanmestari tai Euroopan mestari, niin rohkeasti vaan kysymään, vaikka pelaamaan. Ei välttämättä nyt aina pelaa, mutta siis kannattaa kysyä, koska jos ei kysy, niin et sä saa yhtään mitään. Ja jos sä kysyt sen 50 kertaa, niin ehkä se jossain vaiheessa väsähtää ja sanoo, että no pelataan. Kyllä, just näin. Kyllä. Ja joo, tää oli kyllä oikein antoisa jutusteluhetkiä. Ihan mieletön kiitos siitä, että sä teet näitä asioita. Puhut näistä asioista ja koetat viedä asioita eteenpäin. Ja toivottavasti Suomessa tullaan näkemään vielä paljon ammattilaisia. Ja vielä haluaisin yhden kiitoksen sanoa. Joo, ilman muuta. Minun ensimmäinen biljardivalmentaja Mika Juoperi. Aa. Myöskin vanha Kaisa Vetturi. Niin
kun on niin monta ihmistä, mitä pitäisi aina kiittää, niin Mika Juopere voisi nyt kiittää, kun hän on enemmänkin tuolla henkisellä puolella mua opetti silloin, kun ei ole tuo temperamentti itsellä niin parasta laatua. Niin... Ai kuinka niin? niin, hänelle semmoista kiitokset, että thanks. Joo, kiitos vaan munkin puolesta, Mika. Hienoa. Mä tajan kuule vaan kiittää sua todella paljon tästä haastattelusta. Oli ihan mahtava kuunnella. Varmasti katsojatkin yhtyy tähän. Hienoja uutisia ja mielenkiinnolla jäädään odottaa, mitä tapahtuu seuraavaksi. Kiitos. Kiitoksia itsellesi. Moi moi. Morjens. Yes.